Tervetuloa mukaan yhteiselle tekoälymatkalle, jonka aikana tulemme tutustumaan yritysmaailman innovatiivisiin tekoälyratkaisuihin sekä oppimaan tekoälyn hyödyntämisestä työelämässä. Tulemme keskustelemaan suomalaisen tekoälyosaamisen nykytilasta ja sen tulevaisuudesta. Minun nimeni on Anna Ruohonen ja tämä on Tekoäly töissä. Hei kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan ja katsomaan Tekoäly töissä podcastia. Tässä jaksossa me tulemme käsittelemään yrityksen sisäisten voimavarojen valjastamista tekoälyratkaisujen kehittämisessä. Minun nimeni on Anna Ruohonen ja mukanani keskustelemassa on Link Design-yrityksen teknologiajohtaja Erkki Seppäläinen. Link Design on tuote- ja palvelukehitykseen erikoistunut suomalainen yritys ja Linkin moniammatillinen tiimi on parhaillaan toteuttamassa tekoälykokeilua, joka yhdistyy asiakassegmentointiin. Ja sen tavoitteena on auttaa yritystä ymmärtämään asiakkaansa paremmin ja ymmärtämään heidän tarpeensa entistäkin paremmin. Erkki ja tiimi ovat osallistuneet AIT-tekoälykiihdyttämöön, jossa tätä käyttötapausta ideoitiin ja vietiin eteenpäin. Erkki Seppäläinen, tervetuloa. Joo, kiitokset. Hienoa, että olet mukana. Joo, ja siis on ollut tosi kiva osallistua tähän AIT-kiihdyttämöön. Tämä on ollut tosi kiinnostava meille. Hyvä kuulla. Ja Erkki, olet fyysikko. Joo. Ja olet myös useissa patenteissa keksijänä. Ja olen tämän tekoälykiihdyttämön matkan aikana ihailut sitä, miten aidolla kiinnostuksella olet mukana kokeilemassa uutta tekniikkaa, sen soveltamista, sen kehittämistä. Mikä on sinun näkemyksesi siitä, mitä tekoäly on tänä päivänä? No siis tänä päivänä tekoäly on todellakin niin kuin, tullut joka paikkaan. Eli siis me nähdään se tietysti helppokäyttöisinä niin kuin, käännöspalveluina, Google tarjoaa tai muut tarjoaa. Ja sitten meillä on näitä puheentunnistuksia ja muita. Eli siis se todellakin on lävistänyt nyt niin kuin niin kuin ihmisten jokapäiväisen elämän. Ja silloin kun me itse aloitin opiskeluja teknisessä korkeakoulussa ja nykyisessä Aalto-yliopistossa, niin silloinhan Teuvo Kohonen oli siis siellä meillä professorina. Ja hän on kehittänyt nämä itseohjautuvat kartat ja hän esitteli siis yli 30 vuotta sitten tekoälyllä sävellettyä musiikkia. Me nähtiin silloin tietysti siis valtavaa potentiaalia, mutta siis se laskentakapasiteetti ja sitten ohjelmointi ei ollut silloin vielä kypsää. Eli tavallaan teolliset esimerkit ja muut, niin niiden aika oli selvästi myöhemmin. Ja no se aika on nyt. Kyllä. No, viime vuoden puolella Haaga-Helia toteutti valtakunnallisen tutkimuksen tietotyöläisten keskuudessa. Ja teemana oli tekoäly tulee, tukiosaaminen, yhteistyö kuntoon. Ja siitä tutkimuksesta selvisi, että jopa 74% vastaajista koki, että heidän omaa työtään voisi joko täydentää tai tehostaa tekoälyllä. No nyt sinun kokemuksesi mukaan, miten hyvin tekoäly taipuu käytännön sovellukseen ja siihen, että löytyy sellaisia työkaluja, joita voisi helposti ottaa käyttöön, testata ja soveltaa? No meillä siis Linkillä tämä niin kuin tekoäly ja muu, niin tämä on ollut kiinnostuksen kohde siis vuosia. Mutta meillä ei ole ollut sellaista selkeää niin kuin asiakasprojektia tai sisäistä kehitystä, missä sitä olisi aikaisemmin toteutettu. Mutta siis mehän ollaan toteutettu tällainen koneen näköön perustuva, hyvin vaativa mittalaite, joka siis mittaa geometriaa, tekee 3D-mallin, antaa optisista ominaisuuksista tietoa, vioista, ilmakuplista, stressi- tai jännitystiloista. Eli hyvin monimutkainen. Se on konenäköön perustuva, tekee analyysin automaattisesti, mutta
siitä osittain voisi sanoa, että se ei ole ehkä koneälyä, koska perustuu loogisiin väittämiin ja tässä mielessä ei ole ehkä samalla lailla automaattinen tai massaan perustuva, niin kuin sitten sanotaan aikaisemmin mainitsemani tämä kielen kääntö. Nämä perustuu aidosti siis tilastolliseen analyysiin, kun meillä tämä kuitenkin perustuu pikseleiden laskemiseen, eikä sillä lailla, että jos kuva näyttää täältä, niin mikä sen halkaisija on, vaan se, että kun siinä on nämä pikselit, niin se halkaisija on tämä. Mutta siis kaiken kaikkiaan tämä sovellettavuus, tällä on niin kuin valtava potentiaali, koska nyt siis meillä on olemassa siis valmiita kirjastoja, ja niiden kirjastojen käyttö on sitten itse asiassa varsin helppoa. Ja kun me lähdettiin miettimään, mitä me voitaisiin testata tässä AI-ja kiihdyttämössä, niin tyvestä puuhun, eli siis jotain sellaista, missä kokeillaan työkaluja. Ja siis ensiksi kokeiltiin tätä RapidMineria, joka mainittiin koulutuksen aikana, ja se itse asiassa on helppo käyttää. Eli tavallaan niin kuin kun meilläkin on siis vaativaa ohjelmointiosaamista, siis sen omaksuminen oli helppoa. No sitten sen jälkeen todettiin, että okei, jos nämä tekee puhtaasti itse kirjoittamalla sen koodin, niin kuin Python ohjelmoimalla, niin saadaan enemmän vapauksia, ja sitten me siirryttiin siihen, ja siis tällä hetkellä meillä on valmius tehdä Pythonilla haluttuja ratkaisuja, ja ensimmäiset ratkaisut on nyt tähän tosiaan asiakasklusterointiin, eli asiakkaiden luokitteluun liittyvä tapaus. Eli näiden esimerkkien perusteella vaikuttaa siltä, että kyllä niitä käytännön työkalujakin löytyy, jos yritys halusi lähteä kokeilemaan ja testaamaan, minkälaisia tekoälyratkaisuja voisi toteuttaa. Kyllä, siis tämä RapidMiner, mikä mekin ensimmäiseksi testattiin, niin siis se on niin helppo tavallaan käyttää, että niin sanotusti testaamaan tai leikkimään pystyy ilman sen kummempaa. No sitten jos haluaa monipuolisempaa, niin todellakin sitten se Pythonin käyttö on suositeltavaa, mutta se vaatii sitä niin, että osaa Pythonia. Ja tietysti siitä tulee kynnys, mutta Pythonhan on hyvin yleinen ohjelmointikieli nykyään. Ja Link on sitten lähtenyt liikkeelle tosiaankin asiakassegmentointikokeilulla. Ja te päätitte toteuttaa sen yrityksen omia voimavaroja hyödyntäen. Niin minkälaisia mahdollisuuksia sinun mielestäsi liittyy siihen, että yritys on sisäisesti kehittämässä tekoälypohjaista ratkaisua? No ehkä niin kuin tässä on siltä niin, että monessa tuotekehitysasiassa tai ylipäänsä kun tehdään niin kuin, elämässä olevia asioita, niin meillä on jotain tietoa, josta voidaan lähteä tekemään, mutta kun tehdään, niin havaitaan lisää. Ja tämä sitten johtaa väistämättä siihen, että jos halutaan saada kerralla kuntoon, pitäisi olla hirveän hyvin määritetty, eli niin kutsuttu speksaus. Mutta jos speksi on epäselvä, niin me voidaan tehdä siihen saakka, kun speksi antaa myöten. No nyt jos tehdään omin voimin, niin tämä tarkoittaa sitä, että joo, me tehdään, saadaan tuloksia, me arvioidaan, että mihin suuntaan jatketaan. Ja tavallaan tämä tietenkin johtaa siihen, että me edetään vaiheelta ilman tarkkaa maalia ja ilman tarkkaa aikataulua. No sitten taas, jos me ajatellaan niin, että meillä on selkeästi määritetty tehtävä, luo koneoppimismalli tähän ja se luodaan, niin tämä voidaan sanoa, että se etenisi vesiputousmallia, eli tehdään yksi asia, tehdään seuraava asia, kolmas asia ja sitten se on valmis. Ja siellä ei tule ikään kuin takaisin kytkentä luuppeja hirveästi. Niin tällainen on ulkoa ostettaessa niin kuin helppo, jos se on määritetty ja tämä halutaan, niin se on siitä. Lähdetään tekemään töitä. Mutta kun se elämässä ei mene näin, niin tavallaan se omien resurssien käyttö niin on sen takia hyvä, että me saadaan siihen se ajallinen ja tavallaan suunnan niin kuin vapausaste. No jos tätä ostaisi ulkopuolelta, niin tämähän ratkeaa sitten sillä lailla, että sovitaan tehtäväksi se asia, joka on nyt nähtävissä. Eli esimerkiksi viikon sprintti tai 2 viikon sprintti. Ja tämän sprintin jälkeen katsotaan, mihin päädyttiin ja mitä tehdään seuraavaksi. Ja
tällä tavalla niin kuin uuden asian niin kuin haltuunotto, mistä ei tiedetä, mikä se lopputulos välttämättä on, tai jos ei sitä pysty määrittämään, miten se tehdään, eli speksi tai lopputulos jompikumpi on epäselvä, niin kyllä silloin tämä sprinttityyppinen eteneminen on suositeltavaa. Ja omilla resursseilla, niin tavallaan tämä on siinä mielessä helpompi, että on se, sanotaan, että ei ole eturistiriitaa siinä, että kun henkilö tekee, niin hän tekee ja se edistyy, mutta sitten jos ulkoa ostetaan, niin laskut juoksee. Ja sitten niin kuin tilaajalla voi tulla niin kuin epäilys siitä, että eteneekö se oikeaan suuntaan. Ja tavallaan ristiriita ja sitten tämä yhteistyön hallinta on sen rahan takia hankalampaa. Sisäisessä kehityksessä tietysti pitää silti, siis ainahan pitää olla siis se peruste tehdä se työ, ja toki se resurssi on jostain pois. Mutta sisäisessä työssä ehkä se luottamus on helpompi saada sillä lailla, että teemme tätä. Ja sitten kun tähän liittyy luonteeltaan vielä se, että tämä ei edisty 37,5 tuntia viikossa, esimerkiksi 3 viikon aikana ja sitten valmis, vaan tämä edistyy esimerkiksi 15 tuntia yhtenä viikkona, 20 tuntia toisena viikkona, 5 tuntia kolmantena viikkona ja sitten vaikka 30 tuntia 4. viikkona. Siis se työmäärä, se on ehkä, niin kuin, siitä tuskin pystyy niin kuin vähentämään, mutta se jakautuminen niin menee sitten muun työhön sovitettuna. Ja näiden hallinta on sitten myös siis sellainen, että siinä vaiheessa kun se tehdään, niin pitää olla yhteisymmärrys tilaajan ja toimittajan välillä, että miten se tehdään. Ja okei, sisäisessä kehityksessä tämä on tietysti lyhyempi tämä keskustelu. Tuntuuko tai onko tällä tekoälykokeilulla ja sillä, että olette toteuttamassa sitä sisäisillä resursseilla, onko sillä ollut jotakin vaikutusta siihen, miten tiimin sisällä, yrityksen sisällä sitten ihmiset tekevät yhteistyötä? Onko se jotenkin muuttanut sitä vuorovaikutusta, dynamiikkaa, tuonut jotakin lisäarvoa tai haasteita siihen liittyen? No ehkä siis siinä mielessä, kun tämä on ensimmäinen niin kun, tämän tyyppinen, minkä me ollaan toteutettu, niin tässä on tietysti aidosti oppimista kaikille. Ja sitten kun tätä AI-kiihdyttämössä on ollut hyvä kurssimateriaali, niin tämä on tietenkin siis niin kuin tehnyt meistä tiimin, joka hakee sitä yhteistä ymmärrystä ja oppia. Et siinä mielessä niin tämä on ollut hyvä. Ja tietenkin siis se, että kun tässä on ollut tämä kurssi niin kuin tavallaan käynnistäjänä, niin meillä on ollut siis myöskin selkeä motiivi tehdä sitä. Eli siis on resurssointi ja sitten se tehtävän haku, niin tämä on ollut luontaista. Koska siis tässä ollaan tietysti siihen, että kun tekoälyyn tietysti löytyy materiaalia itseopiskeluunkin varten, niin mehän oltaisiin voitu toteuttaa jo viime vuonna tämä itsenäisesti, koska meillä on siis ohjelmointiosaaminen. Mutta ei meillä ollut silloin resurssointia eikä sitä tehtäväasettelua. Eli tavallaan tämä AI-kiihdyttämä mahdollisti meille sen, että nyt on se niin sanotusti momentum ja oli hyvä lähteä tekemään. Ilman kiihdyttämää, olisiko se sitten jäänyt tekemättä? Siis tämä kyllä, se olisi jäänyt tekemättä tänä keväänä. Siis koska meillä on siis joka tapauksessa ohjelmointiosaamista paljon, ja tämä kiinnostaa linkkiä yrityksenä, niin milloin se olisi tehty, mä en osaa sanoa, mutta se on varmaa, että se ei olisi ollut tänä keväänä. No, jotta tekoälyratkaisut saa menestyksellä vietyä läpi yrityksessä, niin usein korostetaan tuoteomistajan roolia. Joo. Niin miten, ja pitääkö tämä sun mielestä, Erkki, paikkansa Linkin tapauksessa, ja jos erityisesti vaikka tähän tekoälykokeiluun peilaten? Joo, siis kyllä se näin on, että se vaatii henkilöä, joka varmistaa sen, että meillä on resurssit ja sitten toimii, kommunikoi siis niin kuin tiimin ja sitten taas muun yrityksen välillä. Eli kuten sanottu, jos se olisi ulkopuolista, niin raha liikkuisi. Pitää olla se raha käytettävissä. Jos on sisäistä, pitää olla se resurssi käytössä. Ja silloin nämä pitää olla sovittu.
pitää olla siis omistaja siinä mielessä, että hän kokee, että minä haluan tätä tehdä ja minä haluan niin kuin, nämä henkilöt siihen ja sitten olen halukas niin kuin, viemään tätä viestiä taas eteenpäin. Ja jos niin kuin, tavallaan tätä niin kuin 3,5 ei huolehdita, niin se jää ajelehtimaan. Kysymys on kuitenkin uuden oppimisesta ja työpäivät on kiireisiä, että niin kuin, jos pitää valita, että mitä tekee, niin jonkun pitää aina välillä tuoda sitä motivaatiota, että tätä pitää tehdä. No juuri näin. Ja sitten jos miettii sitä resurssointikysymystä erityisesti siitä käsin, että kun esimerkiksi PK-yrityksissä, niin resurssit ovat niin vahvasti kiinni siinä omassa tekemisessä, niin miten sinä näkisit, että onko se itseisarvo, että tekoälyratkaisun kehittäminen ja lanseeraus näkyy mahdollisimman nopeasti liiketoiminnan tuloksissa? No, siis toki pitää olla näkyvyys tuloksiin, mutta nyt tietysti Link Designhan on siis suunnittelutoimisto. Ja me myydään osaamista ja tietysti meille niin kuin tekoälyosaaminen on itse asiassa sitten osaaminen, jota me voidaan myydä eteenpäin. Ja silloin siis siihen panostaminen meidän tapauksessa on itse asiassa meidän niin kuin ammatillisen taidon ja kilpailukyvyn parantamista. Ja tämä on tietysti tuotekehityskustannus siinä, kuin jollekin toiselle yritykselle on sitten joku muu tuotekehityskustannus liittyen tuotteen parantamiseen tai vaikka siis koneistusinvestointi tai näin. Eli siinä mielessä tämä on tuotekehitystä tai niin kuin kehityskustannus. Kaikille kustannuksille tietysti pitää löytyy siis peruste. Ja se peruste siis voi olla toki hyvin moninainen, mutta yleensä siis se peruste on se, että sillä on joku takaisinmaksuaika. Eli nyt me olemme panostaneet tähän resursseja ja näkyykö se sitten esimerkiksi tämän meidän ensimmäisen työn kautta, että kun me ollaan klusteroitu meidän asiakkaita, me ymmärretään meidän asiakastarpeita paremmin, jolloin meidän myynti saa työkaluja, jolloin meidän myynti paranee ja se takaisinmaksu tulee sieltä. Se voi olla sitä, että kun meillä on kyvykkyys tehdä näitä, me voidaan myydä koneoppimiskehitystä muille yrityksille. Ja okei, sitten se tulee liikevaihtona sen soveltamisesta. Mutta juu, siis siellä pitää olla näkyvyys ja siis Linkillä meillä on siis tietysti nämä molemmat. Eli me haluamme kehittää sisäisiä toimintoja siten, että meillä on kilpailukykyisempi niin kuin myynti ja markkinointi, mutta sitten toisaalta tämä on luonteva alue meidän osaamispalettiin. Kyllä. Eli luonteva osa sitä teidän strategiaa ja sitä kehityssuuntaa, mihin yritys on muutenkin menossa. Kyllä, joo. Joo, koska me ollaan tehty vaativia data-analyysejä, niiden visualisointeja, merkittävän datan esiin tuomista ja sitten myöskin siis sen visualisointi, ihan siis käyttäjäkokemusmielessä ja käyttöliittymäkehitysmielessä, niin siihen koneoppimisen hyödyntäminen tuo yhden lisän. Se ei ole se merkittävin välttämättä, mutta se voi olla osa sitä, koska siis se, miten dataa tulkitaan, niin sen tulkinnan pitäisi helpottaa päätöksiä. Ja jos se perustuu havaittuun trendiin, niin jos se trendi pystytään tuottamaan niin kuin perinteisin menetelmin, tai onko se sitten koneoppimisella, niin jos se trendi tuo arvoa, niin ei ole merkitystä kummalla tavalla se tehtiin, mutta se trendi pitäisi saada näkyviin. Eli potentiaali on selvä, mahdollisuudet ovat selkeät teidän tapauksessanne, niin miten sitten, minkälaisiin haasteisiin te olette törmänneet, kun lähdette tekemään tätä tekoälykokeilua sisäisin resurssein? No ehkä siis tuossa kiihdyttävän kurssin aikana siinähän siis varoiteltiin jo sitä, että se datan niin kuin saaminen ja sen luotettavuus, ja tämä on jossain määrin haaste.
dataa on, kun niin sanotusti luovasti ajattelee, niin kyllä sitä on olemassa monessa lähteessä, mutta tosiaan kuinka helposti se on saatavissa, niin on sitten tosiaan hyvä kysymys. Ja meillä on niin kuin, toiminnanohjausjärjestelmäohjelma, johon tulee luontaisesti ja niin sanotusti automaattisesti paljon tietoa. Ja munkin käsitys oli siis se, että me pystytään sieltä imuroimaan niin kuin vaikka mitä, ja se toimii meille niin kuin, apuna. Ja sitten itse asiassa se tiedon imurointi voidaan jopa automatisoida, jolloin tällainen voisi tapahtua, esimerkiksi asiakkaiden klusterointi voisi tapahtua vaikka automaattisesti ajastettuna 4 kertaa vuodessa. No nyt sitten kun tosiaan siihen meidän toiminnanohjausjärjestelmän dataan on katsonut, mitä sieltä saa, niin sieltä on sitten itse asiassa paljastunut, että me syötetään sinne paljon tietoa, mutta se on siinä tietokannassa, joka on sen toiminnanohjausjärjestelmän ohjelman toimittajan hallussa. Eli heillä on iso tietokanta ja sieltä saadaan niihin näkymiin, mitkä on meidän tietokoneella, mutta me ei päästä suoraan siihen itse tietokantaan. Ja tämä oli itse asiassa yllätys, kuinka tavallaan rajoittunut pääsy meillä on siihen dataan, mikä itse syötämme sinne järjestelmään, koska järjestelmä on tehty palvelemaan sitä niin kuin arkikäyttöä. Ja arkikäytössä ei näitä kaikkia tietoja yhdistetä sillä lailla toisiinsa, niin kuin esimerkiksi asiakkaiden luokittelussa olisi tarkoituksenmukaista. Eli datan omistajuus on myös hyvin tärkeä seikka. Eli se, että minkälaista dataa löytyy, minkä laatuista ja sitten vielä missä se on. Missä se on, kyllä. Ja kuinka helposti pääsee sitten siihen käsiksi, kun tarvitsisi tehdä jotakin kehittämistyötä. Näin on. Ja kuvaavaa on siis tosiaan se, että meillä siis toiminnanohjausjärjestelmässä niin voi hakea asiakkaalta jotain tietoja, sitten voi hakea projekteilta jotain tietoja, mutta kun ne haetaan, niin siis tietokannassa siellä tietenkin on joku asiakas-ID, joka yhdistää nämä toisiinsa. Mutta meille näkyvissä taulukoissa niin se sarake on jäänyt pois. Ja tämän takia me emme pysty yhdistämään niitä samalla tavalla kuin siis siellä ikään kuin pilven tietokannassa. Ja se on rajoite. Kyllä. Aineiston liittyvät kysymykset ovat varmasti sellaisia, joita teidän tapauksessa ja yritykset niin kuin laajemminkin, niiden täytyisi niin kuin käydä läpi ja pohtia sitten, kun lähdetään konkreettisesti viemään sitä tekoälypohjaista ratkaisua eteenpäin. Kyllä. No, onko konkreettinen tekeminen ja se, että laitetaan kädet saveen, se homman ydin? Eli se, että rohkeasti kokeillaan, lähdetään tekemään ja yritetään soveltaa tekoälyä osana omaa liiketoimintaa. Joo, siis päivänselvää on, että pitää tehdä. Ja kun tehdään ja syntyy tuloksia, niin se on itseään vahvistava kierre. Eli tosiaan siis se, että saadaan ensimmäiset tulokset ja todetaan, että näissä on parannettavaa, mutta jos ei ole tuloksia, ei pysty sanomaan, onko parannettavaa vai ei. Eli siis tämä on iteratiivinen homma, jossa tekemällä oppii ja tosiaan tuloksia katsomalla pystytään ohjaamaan sitä oikeaan suuntaan. Ja tietenkin tässä vielä siis pitää huomioida se, että meitä on linkissä tässä, siis meillä on vahva panostus, meillä on kaksi johtotason henkilöä siinä, meillä on 3, joilla on ohjelmointitausta ja sitten meillä on 1, joka on palvelumuotoilija. Ja nyt sitten, jos me ajatellaan näitä henkilöiden niin kuin ammatillisia rooleja, niin mulla on liiketoiminnallista ymmärrystä enemmän mun roolistani johtuen kuin henkilöllä, joka on tehnyt ohjelmointikehitystä. Ja ohjelmointikehitystä tehnyt henkilö, niin hän pystyy louhimaan sen datan, mutta hän ei välttämättä pysty arvottamaan niiden tärkeyttä liiketoiminnallisesti. Ja tämän takia tämä on yhteistyötä. Ja sitten palvelumuotoilija pystyy hakemaan sen, mitä sieltä kannattaa visualisoida ja miten se kannattaa tehdä. Ja sen takia tosiaan, tämä on useamman henkilön yhteistyötä ja yksikin henkilö niitä voi tehdä, mutta yhdessä saa enemmän aikaiseksi. Kyllä. No Erkki, olet todennut, ja tämä on suora lainaus, että moniprojektiympäristöt ovat haasteellisia ja mielenkiintoisia.
olen havainnut, että kommunikaation sujuvuus on kaiken johtamisen ytimessä. Niin tähän liittyen minulla olisi 2 kysymystä. Joo. Ja ensimmäinen liittyy nimenomaan tuohon moniprojektiympäristöön ja sen realiteetteihin. Onko tekoälyprojekti yksi muiden joukossa vai onko se jollain tavalla erilainen ja onko se priorisoitava eri tavalla, jotta se menisi eteenpäin? Mä en ehkä näkisi sitä varsinaisesti erilaisena. Ehkä siinä mielessä, että se on hypetetty ja sitten toisaalta se on ehkä uusi. Mutta sitten me ollaan kehitetty monenlaisia tuoteideoita, on sitten uutta lääkinnäistä laitetta tai uutta mittalaitetta tai tällaista, niin jos sanotaan näin, että jos asiakkaalla on vaikka siihen liittyvä keksintö ja patentti, niin sehän tarkoittaa sitä, että se on uusi. Kukaan ei tiedä siitä etukäteen. Niin silloin siihen pitää suhtautua sillä lailla, että okei, tästä just ei tiedetä, mutta mitä me tiedetään ympäriltä. Tekoäly on sama juttu, siinä on uutta, mutta mitä me tiedetään siitä ympäriltä ja mitä pystytään tekemään. Tässä mielessä se ei mun mielestä eroa, mutta mitä taas tulee siihen monialaisuuteen ja kommunikointiin, niin tämä mun äskeinen esimerkki siitä liiketoiminnasta ja ohjelmointiosaamista, niin se ehkä just kuvaa sitä, että jos me kehitetään lääkinnäistä laitetta, niin jos siinä on elektroniikkaa, niin meidän elektroniikkasuunnittelija osaa tehdä varmasti hyvän anturoinnin, mutta hän ei siis tunne esimerkiksi niin kuin lihaksen toimintaa. Ja okei, sitten kun meillä on siinä biologi tai lääkäri, niin hän tuntee sen puolen ja pystyy viestimään siitä sen olennaisen, jotta se anturi voi toimia. Anturi taas ei voi toimia, ellei sillä ole niin sanotusti signaalia. Ja tämä taas pitää viestiä, sitten meidän sille biologille. Eli tavallaan tämä kommunikointi niin monitieteisessä ympäristössä menee siis sillä alueelle, että meillä väistämättä on syväosaamista, jotka ovat alakohtaisia, ja mitenkä sieltä syväosaamisesta saadaan se kriittinen tieto välitettyä puolin ja toisin. Kyllä. Ja toinen kiinnostava asia, minkä nostit itsekin esiin, on tämä johtaminen. Ja minkälaista johdon tukea käytännössä tarvitaan, jotta päästään kehittämään tekoälypohjaista ratkaisua? No sanoisin, että se pitkäjänteisyys on yksi. Ja tämä tuli tosiaan siitä, että me saadaan jotain tuloksia ja sen jälkeen tulee seuraava kierros, jossa sitä parannetaan ja tarkennetaan. Nyt hokkuspokkus-tuloksia ei synny. Et jos se olisi tällaista, niin joku olisi tehnyt sen jo. Eli tavallaan kun me halutaan tuottaa lisäarvoa sellaiseen, mitä on tehty aiemmin, niin se vaatii paneutumista ja sitten ne tulokset voi tulla niin kuin portaittain. Et pitkään tuntuu, että ei etene ja sitten me löydettiin jotain. Sitten taas eteenpäin. Eli ehkä sellainen niin kuin pitkäjänteisyys ja sitten resurssointi mielessä, niin siis tietenkin pitää olla ne resurssit. Mutta ehkä sellainen realismi siitä, että jossain vaiheessa tehdään täysillä, mutta sitten meillä voi olla siinä ikään kuin suvantovaihe, jossa itse projekti etenee hitaasti ja sitten taas tulee kiihdytysvaihe. Eli tavallaan sen ongelman luontaisen ratkeamisen näkökulmasta on tehokkaampaa usein tehdä sitä tavallaan niin kuin eri intensiteetillä eri vaiheissa. Et jos me otetaan vertaus siitä, niin että sulla on halkoja tai pöllejä, jotka pitäisi halkoa, niin okei, ajatus on tietenkin se, että jos sä vaan haluat niitä, niin nehän halkee siitä, ja tämä on ikään kuin selvää, että jos sä teet niitä 48 tuntia, niin ne on kaikki tehty. Mutta väliin tuleekin se, että ihminen tarvitsee välillä ruokaa, lepoa ja palautumista. Ja tämä voi itse asiassa johtaa siihen, että jos niitä tekee yhtäjaksoisesti, niin se ei ole 48 tuntia, vaan esimerkiksi 64 tuntia. Ja sitten taas, jos me tehdään niitä 8 tuntia päivässä, niin okei, sit se on se 48 tuntia.
Tai sitten jos se tehdään 4 tunnin paketeissa, se voikin olla 36 tuntia. Eli tavallaan siis se, että asioiden ratkeaminen, niin tässä siis muuttujana oli siis ihmisen palautuminen ja näin. Mutta sitten kun siis puhutaan monimutkaisista ongelmista, niin mitä ihmisen päässä pyörii, koska siis ihminenhän ratkoo ongelmia unissaan, kävellessään, tehdessään jotain aivan muuta, niin täytyy olla sitä aikaa, että mitä monimutkaisempi ja tavallaan ongelma, joka on useampaan liittyvä, niin se vaatii kypsyttelyä. Ja tämän takia itse suosin sitä niin, että meillä on joku työmäärä, mutta sen kalenterikesto on selvästi pidempi kuin sen työmäärä. Kyllä. No Erkki, tänään tietysti meidän keskustelumme näkökulma on se, että miten yritys voi sisäisiä resursseja ja voimavaroja hyödyntäen kehittää tekoälyratkaisuja. Mutta todellisuushan on usein se, ja erityisesti PK-yritysten näkökulmasta, että kun yritys lähtee kokeilemaan tekoälypohjaista ratkaisua, niin siinä on enemmänkin joku ulkopuolinen kumppani tai ulkopuolinen osaaminen, mitä pyydetään siihen prosessiin mukaan. Mutta jos meidän keskustelua katsova ja kuunteleva yritys kuitenkin on parhaillaan harkitsemassa sitä, että lähtisi toteuttamaan tekoälykokeilua vaikka yrityksen sisäisin resurssein, niin minkä neuvon voisit antaa siihen? No siis tämä on se, että yleensä yrityksissä kullakin tehtävällä tai henkilöllä on työkuorma niin sanotusti täynnä. Ja silloin siis se, että voi lähteä tekemään jotain uutta, mistä ei ole kokemusta, niin siinä on oppiminen ja sitten tosiaan sen soveltaminen ja sitten sen tarkkailu, että onko nämä järkeviä nämä tulokset. Ja sitten tosiaan kaiken sen esittäminen ja sitten johtopäätös tekeminen, niin se on itse asiassa aika vaativa työ. Ja tämän takia omin resurssein tällaisen tekemistä on itse asiassa vähän vaikea suositella, ellei niitä resursseja oikeasti ole. Eli tavallaan jos yrityksellä on tilanne niin, että heidän työkuorma on hetkellisesti tai näin vähentynyt, niin silloin tämä kannattaa nähdä tuotekehityspanoksena. Et nimenomaan siis tehdään tätä, jolloin me saadaan omin resurssein esimerkiksi asiakasluokittelu tai hinnoittelumalli tai prosessin ennakoivaan huoltoon liittyvä ratkaisu. Mutta tämä nyt on sitten siis se, että löytyykö sisäisistä resursseista oikeasti niin paljon, että sen voisi tehdä. Tämä on vaikea kysymys, että tosiaan tässä suhteessa niin meillä on ollut onnekas tilanne, koska meillä oli resursseja käytettävissä ja sitten vielä siltä, että riittää oikealla osaamisprofiililla. Melkein se, että jos haluaa hyötyä, niin kannattaa ostaa valmiina. Ja tietysti Onni myös suosi rohkeita. Joo, ei itse kannattaa siis paneutua, että ymmärtää tämän ongelmakentän. Mutta sitten se, että jos yrityksen lisäarvo syntyy, sanokaamme jostain tuotteesta X, niin kyllä sitä tuotetta X kannattaa tehdä. Jos tekoäly tuo sen tuotteen laatuun parannusta, hintaan alennusta tai valmistuskapasiteettiin kasvua, niin silloin tekoälyä kannattaa käyttää. Ja nyt silloin tämä voisi olla tuotekehitysprojekti. Ja nyt sitten vaan se, että onko omaa osaamista sillä lailla, että se voi tehdä. Jos on, niin ilman muuta. Mutta se pitää resurssoida. Että kyllä tässä on, jos ei sitä aikaisemmin tehnyt, niin kyllä tämä vaatii kuitenkin aika paljon aikaa. Ja hyvää suunnittelutyötä pohjaksi. Kyllä. Erkki, suuri kiitos ja paljon menestystä Linkdesignin tekoälymatkalle. Joo, kiva. Kiitos. Kiitos, että sain olla täällä. Tämä on Tekoälytöissä podcast, joka on toteutettu tekoälyinnovaatioekosysteemillä kilpailukykyä PK-yrityksille eli AIT-hankkeessa. Euroopan aluekehitysrahaston ja Uudenmaan liiton tuella edistämme PK-yritysten liiketoiminnan kehittämistä ja kasvua tekoälyratkaisuja hyödyntäen.
Hankkeen toteuttavat Haaga-Helia ja Laurea ammattikorkeakoulut yhdessä tiivin partneriverkoston kanssa. Lisätietoja AI-tiestä saat Haaga-Helian verkkosivuilta osoitteesta haaga-helia.fi.